Lähdemme selvittämään, millainen on suomalaisen ulkopolitiikan tulevaisuus. Nostamme esiin uransa alussa olevia diplomaatteja sekä heidän näkemyksiään siitä, miten ulkopoliittista keskustelua ja ulkopolitiikkaa voi tehdä paremmin. Lisäksi kysymme heiltä, mitä he itse aikovat tehdä tavoitteen saavuttamiseksi. Moikka Emilia. Moikka. Sä teet töitä EU-asioiden parissa. Niin minkälaisia konkreettisia järjestelyitä tähän Suomen tulevaan puheenjohtajakauteen liittyy? No meillä kaikkiin järjestelyihin ja kaikkiin kokousvalmisteluihin, niin niissä pyritään ottamaan kestävyys ja toimivuus huomioon. Eli kaikessa pyritään katsomaan, että mahdollisimman hyvin otettaisiin kestävän kehityksen tavoitteet huomioon. Ja se tarkoittaa ihan sitä, että esimerkiksi niin me ei anneta perinteisiä EU-puheenjohtajuuskauden lahjoja, vaan käytetään nämä varat sitten niin matkakustannuksista ja lennoista aiheutuvien päästöjen kompensaatioon. Minkälaisia lahjoja siis on aikaisemmin annettu? No ne on olleet hyvin moninaisia ja totta kai niissä halutaan tuoda esiin sitten puheenjohtajamaata, mutta että kyllä nyt meidän tarkoituksena on korostaa sitä aineettomuutta ja se näkyy ihan kaikessa sitten toiminnassa, että pyritään ottamaan huomioon muovittomuus, ettei käytetä liikaa paperia, kannustetaan julkisten liikennevälineiden käyttöön, kasvisruokavalioon ja niin edelleen. Okei. Monissa arvioissa on kuullut näkemyksiä siitä, että tämä tulee olemaan Suomelle hankala aika olla puheenjohtaja, niin miten sinä itse näet sen? Ja Suomihan aloittaa hyvin jännässä ajankohdassa, eli meillä on uusi komissio ja uusi parlamentti ja ei kauhean meidän omista vaaleistakaan. Eli siinä varmasti on hyvin uudenlainen tilanne, mutta meillä on paljon asiantuntemusta ja meillä on myös paljon aiempaa kokemusta. Ja tämä taitekohta on myös monella tapaa niin kuin mahdollisuus, eli me päästään vaikuttamaan EU-asialistaan ja me ollaan myös ensimmäinen puheenjohtajamaa, joka pystyy jalkauttamaan EUn 5-vuotista strategista ohjelmaa neuvostossa. No miten se käytännössä toimii, strategian jalkauttaminen? No me ollaan vaikutettu tähän strategiaan, niin meillä on ollut omia tavoitteita siinä, että ne on ollut kasvu ja turvallisuus, ja se tulee heijastumaan kaikissa myös kokousvalmisteluissa. Ja niiden alla on erityisesti sisämarkkinat, kauppapolitiikka, turvallisuuden alla, hybridiuhat, puolustus, ja totta kai ilmastoasiat tulee olemaan hyvin vahvasti esillä. No mikä on semmoinen tärkein tavoite Suomelle puheenjohtajakaudella? No puheenjohtajamaana niin me edustetaan neuvosta ja meidän tärkein tehtävä on ajaa sitä EU-asialistaa ja toimia sellaisena puolueettomana välittäjänä ja kuunnella kaikkia jäsenmaita tasavertaisesti. Kiitos Emilia. Kiitos paljon. Kiitos katsojat.